trångt på scenen och man ska ha upp en hel ensemble. Ja aika lailla tilapullaa rupeaa olemaan, kun on näin laaja poppo-instrumentteinen saatu tänne lavalle. Kello on siis on 8 maissa. Koulupuiston puolella on Let's Go 60s-kuoro jo aloitellut. Karkkitykki lienee räjähtänyt. Ja prinssi Yusuf ja Musta Barbari tällä hetkellä yleisön tavattavissa tuolla K-Marketin puolella. Ne rokkas Lospo Monga Ulika Hall Schoolparken just nu Let's Go 60s alltsoi gong. Uudiskanuunen Tour de Havfyrat, så man kan träffa Musta Barbari ja prinssi Yusuf i K-Market för tillfället. På den här scenen om en dryg halvtimme blir det en hårshow med JKG. Smink också i fokus då. Klockan 22.00 i Skolparken påminner jag gärna om Jenny Storbacka. Klockan 21.00 stiger sen Musta Barbari och prins Yusuf upp på den här scenen. Det vill säga tunnin päästä tällä lavalla Musta Barbari ja prins Yusuf. Kahden tunnin päästä Koulupuistossa Jenny Storbacka. Ja tällä lavalla myös 20.30 hiusshow JKG:n esittämänä. Mutta ensimmäisenä on suuri ilo minulle esitellä Heli Kivistö ja hänen After Work Ensemble. Minä en tästä porukasta kauhean paljon tiedä, mutta Heli tietää sen enemmän. Heli Kivistö, alltså med sin After Work Ensemble på scen just nu, och vi låter Heli helt enkelt berätta mer om vad det här handlar om för någonting. Elikkä After Work Ensemble, me ollaan ihan tuore ryhmä. Yhden keikan ollaan soitettu tuossa kahvilakruskassa. Ei ollut paljon porukkaa, teitä on nyt enemmän. Kiitos kun tulitte. Meidän musiikki on viihdemusiikkia pääosiassa, jotain elokuvamusiikkia ja vähän klassista ja vähän folkmusiikkia. Nauttikaa! Ja, vi är ensemblen After Work. Och vi är en riktigt nybildad grupp och vi kommer att spela lite underhållningsmusik för er idag från lite filmer som Amelie och Charlie Chaplin och också lite folkmusik och lite egenskrivna låtar. Thank you.
jälkeinen oli Fires at Midnight. Ja nyt tulee semmoinen kappale, mikä on Michael Jacksonin lempikappale. Thank you.
Thank you.
Тебя не слышно. Ну, не слышно.